Hei taas kaikille, tervetuloa vuoden viimeisen Kalifornian rikosmysteerin pariin. Ja tämä onkin melko spessu, sillä tämä on toteutettu yhteistyössä erittäin paljon pyydetyn Kaamoksen kanssa. Joten sen pidemmittä puheitta päästetään siis päivän kunniavieras ääneen. Ole hyvä, Kaamos. Hyvää päivää. Tässä mun tarinassa lähdetään erittäin yllättävästi Kalifornian osavaltioon ja lähdetään katsomaan, mitä joulupukiksi pukeutunut mies oikein teki päästyään erään perheen kotiovelle. Talossa oli tuolloin noin 30 ihmistä viettämässä joulua. Ja sitten myös erittäin tärkeä huomio, tässä tarinassa käsitellään myös lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa. Mennään lukemaan skriptiä ja otetaan selvää, mitä ihmettä on tapahtunut. ...2008, California, Yhdysvallat. On jouluaatto. Kaliforniassa, Covinan kaupungissa, Ortegan perhe on taas kutsunut kaikki sukulaiset ja tutut heidän talonsa joulunviettoa varten. Isä Josephin vanhemmat olivat maahanmuuttajia ja Joseph oli ensimmäinen heidän lapsistaan, joka syntyi Yhdysvaltoihin. 79-vuotias Joseph jäi omasta yrityksestään vihdoin eläkkeelle vuonna 2008 ja yksi hänen pojistaan siirtyi isän tehtäviin. Josephin vaimo Alicia oli jo myös eläkkeellä, vaikka hänkin oli miehen yritystoiminnassa ollut aikaisemmin mukana. Perheellä oli tapana kokoontua jokainen jouluaatto saman katon alle, tyypillisesti Ortegan perheen kotiin, ja viettää koko joulu yhdessä. Niin tehtiin tälläkin kertaa ja talossa oli melkein 30 ihmistä. Ilta oli edennyt jo pitkälle, mutta osa perheestä pelasi olohuoneessa pokeria ja muut aikuiset rupattelivat toisessa huoneessa. Lapset juoksentelivat niin sisällä kuin pihallakin. Yksi lapsista huomasi olohuoneen ikkunasta, että joulupukki oli tulossa taloon. Hän tosin pani merkille, ettei pukin takana ollut rekeä tai poroja. Itsehän säästyin lapsena siltä, että olisin nähnyt joulupukin tulevan paikalla jollain vanhalla Fiatilla, polttavan vielä tupakan siinä kadulla ja sylkevän ojaan ennen kuin tulee soittamaan ovikelloa. Säilyi sitten se kaikki taika siitä, kuinka pukki tuli paikalle sen punanenäisen herrasmiesporon kanssa. Itse asiassa aika fiksu olin kuitenkin, koska osasin yhdistää joulupukin käyttämän hajusteen yhteen vanhempien tuttuun ja ihmettelin sitä aina ääneen ja sen jälkeen oli pukilla vaihtunut fragranssi jostain syystä. Mutta kyllä se silti niin hyvin veti, etten koskaan osannut varsinaisesti epäillä mitään muuta. 8-vuotias Katrina huusi kaikille, että katsokaa, pukki tulee, ja juoksi avaamaan etuoven. Joulupukilla ei ollut mukanaan säkkiä, vaan massiivinen laatikko, jota pukki raahasi perässään talolle. Kun tyttö avasi etuoven, hän äkkäsi pukin toisessa kädessä pienehkön mustan objektin. Joulupukilla oli kädessään pistooli, jolla hän ampui Katrinan etuovelle ja jatkoi matkaansa taloon. Taskustaan mies otti toisen pistoolin. Pukki kuuli, kuinka pokeripöydästä huudettiin, että menkää alas ja suojautukaa, mutta joulupukiksi pukeutunut mies oli jo päässyt olohuoneeseen asti, jossa hän avasi tulen. Kun alakerta hiljeni, mies jatkoi yläkertaan ja tappoi siellä piileskelevät perheenjäsenet. Suurin osa lapsista ja muutama aikuinen pääsi pakenemaan takaoven kautta. Yksi lapsi oli huutanut naapureille, että joku tappoi hänen perheensä. Eräs perheenjäsen, Leticia, hyppäsi aidan yli ja juoksi naapuriin soittamaan hätänumeroon. Mies jatkoi takaisin alakertaan ja käveli ulos talosta. Pian hän kuitenkin palasi takaisin sisälle suuren laatikkonsa kanssa ja avasi itse tekemänsä joululahjan. Lahjan sisällä oli kompressori, johon mies oli vaihtanut sytyttävän suuttimen ja laittanut kompressorin sisälle polttoainetta. Nyt joulupukki laittoi kompressorin päälle, jotta hän voisi polttaa koko talon. Miehen lahjapaketissa oli nimittäin kotitekoinen liekinheitin.
Naapurit olivat myös soittaneet hätänumeroon ja kertoneet, että joulupukiksi pukeutunut mies oli mennyt heidän naapuriinsa ja avannut tulen. Eräs naapuri osasi kertoa, että joku oli lähtenyt nopeasti paikalta sinisellä autolla, jonka kaikki valot oli kytketty pois päältä. Taakse jäi talo, jonka liekit ylsivät 15 metrin korkeuteen. Paikalle riensi 80 palomiestä ja sammutustyöt kestivät useita tunteja. Talosta löytyi 9 uhria, jotka pystyttiin tunnistamaan ainoastaan heidän hampaistaan. Suurinta osaa heistä oli ammuttu päähän 9-millisellä pistoolilla. Kyseessä oli oltava siis erittäin kokenut ampuja. 8-vuotias Katrina, jota joulupukki oli ampunut ensimmäisenä, löydettiin heikossa kunnossa, mutta tyttö vietiin sairaalaan, jossa hänen henkensä pelastettiin. Luoti oli osunut tyttöä kasvoihin, mutta vain osittain. Tätä on erittäin hankala yrittää käsittää millään mittapuulla. Tämä on sellainen asia, joka tuntuu varmasti siinä hetkessä todella pitkältä ajalta, mutta tässä on tämä mies toiminut niin nopeasti, että siinä ei ole kukaan ehtinyt siellä talossa edes reagoimaan. Että sieltä sitten muutama on ehtinyt talosta juoksemaan ulos, mutta käytännössä siinä vaiheessa, kun mies pääsi jo sisälle, niin siinä oli jo liian myöhäistä tehdä yhtään mitään. Ilmeisesti miehen aikeena oli pistää tämä joulupukin asuste päälle, jotta hän pääsisi tarpeeksi lähelle tätä taloa ja pääsisi sitten tietysti sisälle myös mahdollisimman helposti. Että hänellä ikävä kyllä kävi tuuria sen kanssa, että tämä Katrina kävi avaamassa oven. Luultavasti hän pelasi sen varaan, että sieltä joku oven avaa, koska joulupukki on tulossa, ja niinhän siinä ikävä kyllä sitten kävi. Katsotaan skriptiä eteenpäin ja koitetaan selvittää, mistä on kyse. Juuri kun palo oli saatu aisoihin, eli muutaman tunnin kuluttua, 60 kilometrin päässä poliisi saa uuden puhelun. Bruce Pardon veli ilmoitti poliisille, että hänen veljensä on löytynyt kotoa luodin reikä päässään. Joku on murhannut hänet. Jostain tuntemattomasta syystä Brucein ruumiin vierestä löytyi murha-ase. Koska Brucea oli ammuttu päähän ja matka-aika täsmäsi Ortegan talolta hänen veljensä talolle, keissit linkitettiin heti toisiinsa. Covinan kaupunki oli paniikissa, sillä poliisi tiedotti, että alueella liikkuu joulupukiksi sonnustautunut murhaaja, eikä ketään tuntematonta ihmistä, varsinkaan joulupukkeja, saisi päästää sisään. Poliisi aloitti tutkinnat Bruce Pardosta. Mies oli paikallisia ja oli suorittanut tietojen käsittelyn tutkinnon Kaliforniassa ja myöhemmin hänet palkattiin yritykseen, joka teki töitä NASAlle. Bruce oli ammatiltaan ohjelmistokehittäjä. Mies oli ollut useassa suhteessa, joista kaikki oli päättynyt syystä tai toisesta. Yhden naisen, Elinan kanssa, mies oli saanut lapsen. Kun heidän poikansa Matthew oli vielä vauva, hän oli pudonnut heidän takapihan tyhjään uima-altaaseen ja saanut pysyvän aivovamman. Bruce ei ollut katsonut vauvan perään. Sairaalasta ilmoitettiin, että Matthew ei voisi enää koskaan kävellä. Bruce ei tämän jälkeen halunnut enää nähdä Elinaa tai poikaansa ja lähti maisemista. Mies ei myöskään osallistunut laskuun, joka sairaalasta tuli. Muutaman vuoden päästä Bruce tapasi uuden naisen, Sylvia Ortizin. Pari meni naimisiin vuonna 2006. Mies ei kuitenkaan kertonut vaimolleen mitään menneisyydestään. Eräänä päivänä Sylvia oli käynyt läpi miehen veroilmoitusta ja ihmetteli, miksi siellä on mainittu, että miehellä on poika Matthew. Bruce oli edelleen kirjannut valtiolle pitävänsä huolta pojasta, jotta saisi verohelpotusta. Nyt miehellä oli liuta selitettävää uudelle vaimolleen. Brucein työelämä koki myös kolauksen, sillä mies rikkoi polvensa ja hänen oli tehtävä etätöitä, koska mies ei enää fyysisesti päässyt paikalle. Koska mies oli aiemmin hävinnyt oikeudessa rahaa Elinalle ja nyt hän rikkoi polvensa, mies oli jo mittavissa veloissa. Bruce masentui, ei käynyt enää ulkona, suihkussa tai syönyt. Mies vain istui tietokoneella töitä tehden. Tämä ei vaimolle käynyt ja nainen haki miehestään eroa vuonna 2008.
Oikeudelle nainen antoi syyt, miksi ei enää halunnut olla suhteessa miehen kanssa, ja kertoi, kuinka Bruce kirjasi pitävänsä huolta pojastaan, josta ei myöskään ollut hänelle kertonut, eikä edes pojan kanssa ollut oikeasti missään tekemisissä. Mies oli myös kuluttanut parin kaikki yhteiset säästöt, yli 70 000 dollaria, 2 kuukaudessa. Rahat olivat siirtyneet miehen yksityiselle pankkitilille. Bruce sai potkut työpaikaltaan, koska hän kirjasi ylös tunteja, vaikka ei oikeasti tehnyt töitä. Nyt hän oli tilanteessa, jossa hänen piti maksaa talolainaa pois kuukaudessa vajaan 3 000 dollarin edestä. Sylvialle pitäisi maksaa 3 500 dollarin hyvityssumma sekä jatkossa 1 700 dollaria kuukaudessa. Miehellä oli myös yli 30 000 dollaria luottokorttivelkaa. Bruce ei nähnyt enää tietä ulos tilanteesta. Heinäkuussa 2008 Bruce käveli naapurikunnan asekauppaan ja osti käteisellä 2 pistoolia. Ilmeisesti tässä oli kuitenkin sitten joku rajoitus. Se taitaa riippua vähän osavaltiosta, mutta Kaliforniassa ainakin tuolloin 2008 sai ostaa vain 1 aseen kerrallaan ja piti odottaa kuukausi, että sai ostaa toisen. Niin tästä tarinasta nyt selviää sen verran, että Bruce oli ostanut yhteensä 5 asetta, 5 pistoolia, ja joka kerta hän odotti sen kuukauden siinä välissä, että hän sai sen uuden. Että miehellä näyttää olevan aikamoinen kiire näiden aseiden kanssa. Näihin aikoihin Bruce oli kertonut kaverilleen Steveille, että häntä nolotti se, miten häntä kohdeltiin oikeudessa ja että hänen tilanteensa on muutenkin täysin epätoivoinen. Mies syytti kaikesta entistä vaimoaan Sylviaa. Sininen auto, jonka nähtiin poistuvan murhapaikalta, löytyi saman kadun varrelta, josta Brucein ruumiskin löytyi. Kaiken tämän oli poliisi saanut selville. Auton oli vuokrannut Bruce viikko takaperin. Kun poliisi murtautui autoon, he löysivät joulupukin asun ja olivat nostamassa sitä autosta. Auto räjähti. Tässä oli Bruce tehnyt nyt sitten sillä tavalla, että hän oli laittanut sinne autoon sellaisen ansan, joka aktivoituu liikkeestä, ja siellä autossa oli sisällä noin 200 ammusta ja putkipommi. Siinä kun he sitten liikutteli sitä joulupukin asua, niin se syttyi se auto palaamaan. Ilmeisesti henkiä ei kuitenkaan siinä mennyt keneltäkään, mutta auto sytti palaamaan ja pamahteli sitten siinä itsekseen, ja pommiryhmä sitten siinä päätti, että he räjäyttää sen koko auton itse, että ei ole kukaan muu vaarassa enää sen jälkeen, kun se poksahteli siinä kadulla vaan koko ajan, niin siinä oli sitten sellainen temppu tehty vielä autoonkin. Bruce oli vuokrannut myös toisen auton, jonka sisältä löytyi loput pistooleista, ruokaa, panoksia ja yksityiskohtainen kartta Yhdysvaltojen ja Meksikon raja-alueesta. Brucein suunnitelma oli paeta Meksikoon murhien jälkeen. Se, miksi Bruce hyökkäsi Ortegan perheen taloon, oli se, että joulua viettämässä muiden seurana oli hänen ex-vaimonsa Sylvia. Brucein oli tarkoitus myös murhata muita ihmisiä, kuten hänen oma äitinsä. Mieheltä löytyi lista, josta hän vetäisi nimiä yli. Kysymys kuuluu, miksi Bruce ei lähtenyt heti Meksikoon, vaan päätyi veljensä taloon ja menehtyi. Asia, jota mies ei ymmärtänyt, oli se, että hänen rakentamansa liekinheitin oli täytetty kilpa-ajoneuvoihin tarkoitetulla polttoaineella, joka oli erittäin herkästi syttyvää. Suljetussa talossa Brucein liekinheittimen varsinaista liekkiä oli erittäin haastavaa ohjata. Ortegan talossa vietettiin jouluaattoa ja kaasuliesi oli päällä. Tätä ei Bruce tiennyt, ja hänen roiskiessaan liekkejä talon seinille mies syttyi itse palamaan. Koska tulipalo ei ollut normaalioloissa syntynyt palo, mies sai välittömästi 3. asteen palovammoja koko kehoonsa ja oli uskomattomissa kivuissa. Bruce riisui joulupukin asusteensa, mutta joutui repimään siitä suurimman osin väkivalloin irti, sillä puku oli tarttunut miehen ihoon kiinni monesta paikasta. Kaikkea kangasta mies ei saanut irti kehostaan. Bruce ajoi sekavassa mielentilassa 60 kilometrin matkan veljensä talolle ja asteli viimeisillä voimillaan sisään.
Mies astui veljensä eteiseen, otti hitaasti taskustaan pistoolinsa ja ampui itseään päähän. Eli toisin sanoen tämä Bruce oli jostain syystä omassa pienessä päässään sitten uskotellut itselleen, että tämä kaikki oli Sylvian syytä, että hänellä meni näin huonosti. Tuli potkut ja hän ei vahtinut ex-vaimonsa lastaan ja hän oli mittavissa veloissa ja hän ei saanut mitään aikaiseksi. Kaikki meni huonosti, niin tästä tietysti sitten mies ei ottanut itse minkäänlaista vastuuta, että eihän nämä tekoset voi mitenkään olla itse aiheuttamia, vaan Sylvia on syyllinen ja koska nainen on viettämässä joulua muiden kanssa, niin minäpä painelen sinne ja kostan. Tämä oli Brucein suunnitelma ja ilmeisen pitkään mies oli sitä päässään jo hautanut, koska 5 kuukauden aikana hän osti 1 pistoolin per kuukausi ja rakensi tämän kotitekoisen liekinheittimen ja oli suunnitellut autopommin ja aivan käsittämätön tarina ja jouluaatto vielä valittu sitten päiväksi, niin kyllä pistää lievästi sanottuna vihaksi. Rankasta tarinasta huolimatta kiitän Pini ja Maria yhteistyöstä ja koitetaan pikaisella aikataululla saada myös minun kanavalle sitten Pini ja Mari vieraaksi. Huomasin muuten ihan tuossa lopussa, että tämä tarina sijoittui Kaliforniaan. Vaikuttaisi siltä, että mä olin suunnitellut tämän erittäin hyvin, mutta mä etsin vaan jouluaiheisen tarinan. Ja nyt huomasin, kun mä olin lukenut tämän ääneen, että tämä oli Kalifornian tarina. Sopii siis erittäin hyvin tälle kanavalle. Sovitaan, että mun alitajunta suunnitteli tämän kaiken. Koitetaan pärjäillä. Kiitos Kaamokselle ihan tuhannesti, kun teit mun kanssa yhteisvideon. Tätä on odotettu ja yritetty saada aikaiseksi ja ihanaa, että me saatiin se vielä tämän vuoden puolelle. Mäkin kerron tässä oman joulutarinan tai jouluaattoon sijoittuvan tarinan. Jouluaattona 2013 22-vuotias Salvatore Belvedere sekä 22-vuotias Ilona Flint löydettiin ammuttuna autostaan Mission Valley-ostoskeskuksen parkkipaikalta San Diegosta. Salvatorea oltiin ammuttu tähän niin kuin otsaan suoraan melkein silmien väliin, mutta kun ihmeen kaupalla häneltä löytyi vielä pulssi. Ilonaa puolestaan oltiin ammuttu takaraivoon ja hänet julistettiin kuolleeksi tapahtumapaikalla. Salvatore kiidätettiin sairaalaan, jossa hän lopulta kuoli vammoihinsa. Ilona ja Salvatore eivät olleet pariskunta. Itse asiassa Ilona oli kihloissa Salvatoren veljen, 24-vuotiaan Giannin kanssa. Ja se, miten poliisi oli saanut vihjeä ampumisesta, oli se, että Ilona oli ehtinyt soittaa hätänumeroon ja sanoi, että häntä on ammuttu. Tämän hätäpuhelun aikana ei kuitenkaan kuulunut laukauksia, mutta autosta löytyi 22-kaliberisen hylsyjä, joka indikoi siihen, että todennäköisesti ampuja oli saattanut käyttää jonkinnäköistä vaimenninta. Tämä auto oltiin rekisteröity Salin ja Giannin isän Leonardin nimiin, jonka avulla poliisi löysi hänet ja he menivät kertomaan suru-uutiset. Poliisi olisi halunnut jututtaa myös Giannia, mutta hän oli kadonnut kuin tuhka tuuleen. Joten oliko tässä siis kyse jonkinnäköisestä kolmiodraamasta? Poliisi nimittäin tarttui ostoskeskuksen työntekijältä saamaansa vihjeeseen, sillä silminnäkijä oli nähnyt tapahtumapaikalla noin keskipitkän miehen, joka oli noussut autoon, joka kuvauksen perusteella muistutti hyvin paljon Giannin autoa. Giannin ja Salin perhe ja ystävät eivät kuitenkaan uskoneet tätä poliisin teoriaa kolmiodraamasta. Heidän mukaansa Gianni yksinkertaisesti vaan oli semmoinen henkilö ja persona, joka ei koskaan ikinä ampuisi omaa veljeään. Mutta missä Gianni sitten oli? Miksi hän pakoili, jos hänellä ei ollut mitään salattavaa? Tutkijat saivat selville, että Giannin puhelin oltiin suljettu 23.45 juuri tuona iltana, kun Säliä ja Ilonaa oltiin ammuttu. Giannin viimeinen puhelu oli ollut hänen serkulleen. Yksi sukulainen kertoi, että Gianni oli tuona iltana ollut matkalla ostoskeskuksen. Ilmeisesti Ilona ehkä työskenteli tuolla ostarilla, ja Gianni yleensä aina haki hänet sieltä, koska Ilona ei pitänyt ajamisesta. Ilonan puhelimesta puolestaan saatiin selville, että hän oli tekstiviestitellyt Giannille juuri ennen näitä kohtalokkaita hetkiä, saamatta kuitenkaan koskaan vastausta. Tutkijat epäilivät, että kun Ilona ei saanut yhteyttä Gianniin, hän soitti tämän veljelle, Salvatorelle. Sal oli sitten tullut hakemaan Ilonaa ja he olivat istuneet tuolla ostoskeskuksen parkkipaikalla. Ilona oli soitellut kaikennäköisiä sairaaloita läpi, kun hän oli yrittänyt selvittää, minne Gianni oikein oli kadonnut. 3 viikkoa myöhemmin, tammikuun 17. päivä, Giannin auto vihdoin löytyi. Se oli Riversideissa, joka sijaitsee noin 145 kilometriä San Diegosta pohjoiseen.
Pelkäjän paikalla oli verta ja autosta kantautui sanoin kuvailematon löyhkä. Kun poliisi avasi auton takaluukun, he löysivät Giannin mätänevän ruumiin. Ja tuonne takaluukkuun oltiin sitten myös laitettu tällaisia huoneen raikastimia, jotka eivät selvästikään peittäneet tätä hajua. Giannin kallosta löytyi luoti ja hänen epäiltiin ollen kuolleena noin 2-3 viikon ajan. Kallon luoti oli tullut viistoon vasemmalta korvan takaa vähän niin kuin yläkulmasta. Tekoase vaikutti olevan sama, joka oli tappanut myös Sallyn ja Ilonan. Kyseessä ei siis ollutkaan kolmiodraama, vaan kolmoismurha. Ruumiin tuonne lähistölle teipatuista ilman raikastimista saatiin DNA-näyte. Tämä näyte ajettiin sitten poliisin DNA-tietokannan läpi, mutta valitettavasti se ei täsmännyt yhdenkään DNA-näytteen kanssa. Seuraavana päivänä, eli tammikuun 18. päivä, tapahtui kuitenkin jotain täysin odottamatonta, joka lopulta johdatti poliisit tekijän jäljille. Eräs mies pysäytettiin sisärajan ratsiassa San Clementessa, joka sijaitsee noin tunnin päästä pohjoiseen San Diegosta. Tällä miehellä oli autossaan AR-15 rynnäkkökivääri, satoja ammuksia, useita käsiaseita, kuten 45-kaliberinen käsiase ja 22-kaliberinen pistooli. Ja tässä 22-kaliberisessä oli tällainen itse rakennettu vaimennin. Tämä mies rikkoi aika monia Kalifornian aselakeja ja hän oli 29-vuotias Carlo Mercado. Hän oli ihan laillisesti rekisteröitynyt kahden noista aseen omistajaksi, eikä hänellä ollut aikaisempaa rikoshistoriaa. Aseet takavarikoitiin, mutta häntä ei otettu tässä vaiheessa huostaan. Tässä vaiheessa ei myöskään epäilty häntä mistään muustakaan. Poliisit vaan pitivät häntä silmällä hyvin tarkasti, koska esimerkiksi tuo itse rakennettu vaimen niin on todella laiton, joten hänen tulisi kyllä vastata tästä oikeudessa, mutta tästä rikoksesta häntä ei niin kuin pidetty vankilassa sen takia. 4 kuukautta näiden jouluaaton murhien jälkeen poliisilla oli tarpeeksi materiaalia pidättää Carlo, ja hän vastasi syyllisenä oikeudessa laittoman vaimentimen rakentamiseen. Ja koska hän vastasi syyllisenä, niin hän oli tehnyt tällaisen diilin, ja tässä diilissä sitten vaadittiin, että hän antaa myös DNA-näytteen. En tiedä, osattiinko häntä vielä tässäkään vaiheessa epäillä, mutta siinä vaiheessa, kun tämä DNA ajettiin poliisin tietokannan läpi, niin se täsmäsi näihin Giannin autosta löytyneisiin näytteisiin. En usko, että hän itsekään edes tajusi, että hänet pystyttäisiin yhdistämään. Hän ei ehkä edes ajatellut, että hän olisi jättänyt mitään DNAta jälkeensä. Ballistinen analyysi myös osoitti, että tämä Carlon 22-kaliberinen pistooli oli sama, jolla Sal, Ilona ja Gianni oltiin ammuttu. Sen lisäksi Carlon puhelin oli ollut tuolla ostoskeskuksella ampumisen aikoihin. 28. kesäkuuta 2014 Carlo sai syytteet 3 murhasta. Tutkijat uskovat, että ehkä tämän motiivina oli ollut alun perin riita parkkipaikasta Giannin kanssa, kun hän oli tullut tuonne ostoskeskuksen parkkipaikalle. Carlo oli sitten tästä niin provosoitunut, että hän päätyi lopulta ampumaan Giannin. Tämän jälkeen hän teippasi Giannin rekisterikilvet ja ajoi Giannin auton pois tuolta parkkipaikalta. Tämän jälkeen Carlo kuitenkin palasi tuonne parkkipaikalle jostain syystä, missä sitten Ilona ja Sal näkivät Giannin auton. Mutta sitä ei ajanutkaan Gianni, vaan Carlo. Jolloin Carlo tajusi, että hänellä oli aika iso kiinnijäämisen riski, joten hän lopulta myös ampui Ilonan ja Sallyn. Ja tämä Carlo ilmeisesti eli jonkinnäköisessä fantasiamaailmassa. Hän kuvitteli olevansa joku maailmanluokan tarkka ampuja tai palkkamurhaaja. Tai sitten hän vaan ei uskonut joutuvansa vastuuseen. Hänellä selvästi oli aika paljon vihanhallintaongelmia. Tuolloin 31-vuotias Carlo vastasi sitten oikeudessa syyllisenä näihin 3 murhaan. Ja hänelle langetettiin sitten 3 elinkautista vankeusrangaistusta jokaista uhria kohden, eikä hänellä ole mahdollista hakea ehdonalaiseen. Tässä oli tämän päivän tarinat ja tämän vuoden viimeinen Kalifornian rikosmysteeri. Aivan ihanaa joulua kaikille. Mysteerikalenterihan tosiaan pyörii tuonne jouluaattoon asti. Minä itse yritän palata joululomaltani 10.1.
Toivottavasti en ole silloin ihan täydessä jetlagissa. Mutta jos tuntuu, että et jaksa odottaa uutta matskua, niin olen nyt myös siirtänyt nuo Patreonin ekstravideot YouTuben membershipin puolelle. Eli siis, jos tuntuu siltä, että et halua tehdä Patreon-tunnuksia, niin nyt sinulla on mahdollista myös tulla minun YouTube-membershipin jäseneksi ja nähdä noita ekstravideoita sitten sieltä ilman mainoksia. Kiitos kaikille tästä vuodesta, kiitos kaikille mukana olleille, uusille ihanille ihmisille. Te olette aivan mahtavia, voitte taputtaa itseäni olkapäälle, miten hieno yleisö te olette ollut koko tämän vuoden ajan. On aivan suunnaton ilo tehdä teille näitä videoita. Me näemme sitten ensi vuoden puolella paljon reippaampana ja minä toivotan teille hyvää joulua, onnellista uutta vuotta. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Nyt se on mun puolesta. Moikka!